Näin Helsingin kaupunki huolehtii velvoitteistaan, että jos ei sulla ole maasturia ja asut Helsingissä, niin huonosti käy. Eli kyse on lähinnä varmaan siitä yrittäjästä, joka pitäisi huolehtia näillä seuduilla näistä kaduista, mutta kaupunki ei huolehdi velvoitteistaan valvontaa suorittaa näiden osalta. Tämähän on vielä hyvä tähän mennessä, että tässä niinku pääsee ihan tälle normaalimaasturille, ettei tarvii olla vielä mikä isorenkainen, mutta tästä näin kun ajatellaan, että tosiaan ollaan ihan Helsingin kaupungissa, niin näin vaan kapenee tie ja joutuu jo vähän tähtäilemään. Joo, tosta nyt hyvin mahtuu. Tässä on muuten molemmin puolin jalkakäytävät, mikäli huomaatte. Ja tää on 2 kaistaa leveä tää katu, että kuten hyvin huomaa, tässä mahtuu tulee hienosti vastakkain parikin mopoa. Tämähän alkaa käymään aika vaaralliseksi, kun tässä pitää sitten lastenrattaita työtävien ihmisten ja jalankulkijoiden ja koirien ulkoiluttajien ja muiden käyttää tätä samaa ajoväylää, mistä auto menee tässä yhdessä spoorissa eikä pysty väistämään oikeastaan mihinkään.